No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossun 07. Nyt mä jatkan tätä Detroit Become Humania. Ja onko mun mikrofoni tarpeeksi lujaa? Mä en halua pistää sitä tarpeeksi lujaa, kun mun pleikka vähän hurisee, niin mä en halua sitä kuulua ihan hirveesti, että mä nyt en pistä sitä ihan hirveesti tota gainia. Ja toivottavasti mä ääni kuuluu, jos ei kuulu sille kovin hyvin, niin sori, se pitäisi kuulua ihan jees. Ja viimeksi me sillä Carvalla oltiin siellä lumisateessa siellä on huvipuistopaikassa, sitten se oli se karuselli juttu. Connorin kanssa hän kosotti meitä aseella siellä puistossa. Ja sit me tehtiin se Mission Impossible juttu, missä mä vähän mokasin, että sori siitä. Mut joo, nytten me jatketaan ja katsotaan mitä nytten käy. Noni. Okei, me ollaan Connorilla ja me taidetaan olla taas täällä paikassa, missä on tää nainen. Mä ikinä muista sen naisen nimeä. Kolmas paikka täällä. Tai kolmas paikka, kolmas kerta täällä. Missä se nainen on? Näkyykö sitä täällä? Etsi Amanda. No missä on Amanda? Mennään tää sillan läpi, koska tää on hasu silta ja mä menen joka päivä, joka kerta. Mä en saa puhua. Joo, mut miksi me ollaan täällä? Siis se varmaan tulee kysyä siitä meidän niinku tän keissin ratkaisemmin kehityksestä. Mut niinku, ei se kovin hyvin on mennyt. Mä asun tässä, veneellä. Lähetäänkö me souta? Hello, Connor. I thought you might enjoy a little cruise. Joo, se on loistavaa. Jaji. Amanda luottavana. No hyvä, että se luottaa sen tai mei. Ja ei kun soudeta. Ja ji. Oho, mä en osaa sanoa. Okei, okay. Me ei onnistu työkalu, me pitää vaan tiputtaa ne kaikki. Mä saan soutaa, hei. Ei näillä tikkukäsillä mitään soudeta. Okei, okay, nyt. Haja! Noniin, pitäis me joka kerta tehdä tuo. Wow, mikä tää paikkaas on? Tää on nyt tämmönen japanilainen, vaikka tämmönen feng shui tyyppinen, en mä tiedä. Kiva. No joo, se on totta. Se on totta. Eden klubi. Niin. To learn something, but they managed to escape. Jep, no oli liian vikkeliä. Hei, Amanda, et nyt suutu meille siitä. Hei, miksi ei kaikki käy ikinä niinku kunnon iloisia mulle? Sortas vähän lisää. You seem lost, Connor. Lost and perturbed. Vilpitön. Neutraali. No niin, hyvä. You had your gun trained on those deviants at the Eden Club. Se tietää mitä kävi. Joo. Why didn't you shoot? Totuus. Mä aloin epäluun. Jesus Christ, et sä nyt voi... Fuck, mä suutan. If your investigation doesn't make progress soon, I may have to replace you, Connor. Oh, ei. Itse varma. I know I will succeed. Jep. No niin. All I need is time. Joo, kyllä me hoidetaan tää. Kyllä me hoidetaan. Something's happening. No. Something serious. Hurry, Connor. Joo, mä yritän. Joo, älä hoputa mua, älä suutu mulle, please. Okei. Okay. Vieläkö tää jatkuu vai? Joo, tää jatkuu. Ja täällä me flippaan lavakolikkoon, Hank. Please, älä suutu mulle. You're starting to piss me off with that coin, Connor. Mä arvasin, että se suuttuu meille. Sorry, Lieutenant. Hank on neutraali. Okei. Hi, Hank. Me ollaan täällä, missä me Markuksella hoidettiin tää. Okei, kiva, että nää konnektaa nää Markuksen ja Connery hommat. Seurataan vaan. Still trying to figure out how they got the
this far without being noticed. Mä oltiin katsotaan niin pro-tyyppejä. So much to look at. Me sentään ei tapettu ketään, paitsi... Niin... Probably thought the androids were coming to do maintenance. They got taken down before they could react. Mutta eihän ne kuollu. Pitäis meidän selvittää vähän jotain tällä Connorilla nyt. Koska me silleen tiedetään, koska mä pelaan tätä peliä. Employees managed to get away. He's in shock. Not sure when we'll be able to talk to him. Okei. Mikä tää? Tossa... Jep, me voidaan katsoa valvontakamerassa. Tarkasta ne kuvat. Voinko mä ne tarkastaa niinku... Voinko mä tarkastaa ne tosta? Voinko nää niinku tarkastaa? Tarkastaa kattoa. Mikä tää tässä oli? No, en mä tiedä. Maybe it got wounded. I mean damp. Oh, sorry, mä keskeytin. No niin. Oh, Lieutenant, this is Special Agent Perkins from the FBI. Kuka tää? Lieutenant Anderson is in charge of investigating for Detroit Police. What's that? My name is Connor. Mä oon Connor. Älä ole kusipää mua vastaan tai mä lyö sua. No niin. Yeah. The FBI will be taking over the investigation. You should be off the case. Pleasure meeting you. Have a nice day. Did you watch your step? No. Don't fuck up my crime scene. Ah, miksi kaikki on niin ilkeä? Fucking prick. Yep. I'll be nearby. If you need anything, just ask. Joo, mä voin vaan tulla ammutuksi aseesta. Toistetaan tää. Okay, Lieutenant. We ask that you recognize our dignity. Our hopes and our rights. Together, we can live in peace and build a better future. Jännä, kun mä tiedän mitä kävi ja niinku, mut mun pitää kuitenkin tutkia näitä. This message is the hope of a people. You gave us life. And now the time has come for you to give us freedom. I think that's RA9. Nee. Deviants say RA9 will set them free. This android seems to have that objective. Okei. Okay. Sillä on tuo toinen silmä, mikä on eri. Pupili heijastumaan rikostoverit auttavat poikkeavaa. Joo. Mitäs tää? Niin tää on optinen yksikkö, sininen iiris, varaosa. Ja mitäs muuta tässä ois tsekattavana? Tos. RK-osainen prototyyppi RK-200 rekisteröityn nimikkeellä Markus Lahja Elijah Kamskiltä Carl Manfredille. Okei. Okay. I identified its model and serial number. Anything else I should know? Okei. Okay. No. Okei, okay, Connor ei kerro niinku kenen se kello, fuck off. Niin, et kenen se on. En tiedä, miten pitäisikö meidän... Okei. Okay. En pitää tutkia se katto ja... vähän kaikkea. Tässä tää hattu. No mitä me siitä voidaan... varastaa tuolta meidän uniformihyökkäjät käyttävät valeasuja. Jep. Tossa on sinistä verta, kun sitä yhtä saakeliä ammuttiin. Tässä nuolesta, ee! Maali PL6, ilmoitettu kadonneeksi 16.2. Okei. Okay. Tässä näkee, poikkeavaa ammuttiin. Oh, mutta eikö se oo se, mä muistan ikinä sen nimeä, se on se, niinku kuka nyt kuoli tuolla, kuka mennettiin ampuu. Niin eikö se oo se, kuka oli siinä ihan ensimmäisessä tehtävässä tai siinä jutussa, joka niinku siinä, se näytti ihan siltä samalta. Et niinku Connor varmaan... muistaa se, jos se on se. Ja luntaa tulvillaan. Made their way up through the whole building, past all the guards, and jumped off the roof with parachutes. Jep. No niin. Fucking impressive, I'd say. Jei, jo. Miks mä tutkin? Voin tutkia. Ei niin, eiks tää oo se?
Mä olen PL600 sarjanumero, joo, ilmoitettakaa ne 16-kaat. Haavoittuneet poikkeavat teloitettiin, kyllä. Mitäs muuta tässä on katsottava? Tässä on tää laukku. Mikä jätettiin. How they managed to smuggle in a big bag like that? They didn't. Someone brought it in for them. Jaa, niin joku. Mä en tiedä kuka ne uniformit edes laitto sinne. Kengen jälkiä. Star Tourin huoltohenkilöstön jalkinen. Okei. Okay. Ja sitten ne tota hyppäs. Vieläkö tässä on muuta? Voidaan katsoa tosta kaiteelta alas. Saakeli, nää rakennukset on korkealla. No niin. Ne hyppäs ja... Joo. Mikä pointti meidän on nyt katsoa tätä paikkaa siis? Onks tää mitään muuta? Tutki lähetyshuonetta, tutki katto. Enkä mä oo tän katon tutkinut vai? Onks mä nyt missä? Tossa jotain tässä kulmassa. Tässä näin. Vai onks tää vaikka turha juttu? Siinä on se ase. Aseet, käsiases ja ne vuorit, joitten malli. Mielikö tässä on? Voisin mä puhua Hänkille. Hank? Enää. Älä nyt ravaa niin kauas. Joku. Tässä ei oo mitään, ei. Meidän piti tutkia katton, mutta tässä näyttää, että se ei vielä tehty, että täällä on jotain checkattavaa vielä. Voisin mä puhua Hänkille? En voi. Kaiken ton jälkeen. Mitä me missattiin tätä katolta? Jos mä löytän katolta jotain, niin mä menen vaan suoraan sinne alas. Kun ei ne tuolla oikealla mitään tehnyt. Mä voisin mennä sinne lähetyshuoneeseen, jos tässä nyt ei oo mitään muuta. Mennään sinne lähetyshuoneeseen ja tsekataan sieltä vaikka. Mun piti katsoa niitä vartija, tai niitä tallennettuja niitä videokamerajuttuja. Siellä ei oo mitään. Tässä on tää ovi. Me voidaan analysoida ovi. Langaton turvalukko, hiljattain hakkeroitu. No niin, onkohan se nyt kokonaan tsekattu. Poikkeava hakkeroi oven tukkiakseen sen. No niin, sittenkin. No niin, nyt se katto on tsekattu. Nyt me mennään sinne lähetyshuoneeseen. Ja katsotaan vielä ne paikat. Mitä täällä nyt on? Mä katsoin sen pöyvä. Excuse moi. Okei, ne vaan lähti siitä. Pojat kuvattiin täällä, kyllä. Mitäs sitten? Tuolla on noin pöydät tossa noin. Mitäs näissä pöydällä? Näkisikö tästä jotain hyödyllisiä asioita? Onko tossa ne turvakamerat? Mitäs tekee? Tässä on tää toinen kohta. Tarkista valvontakamera, nonne. Elikkä... Siinä on tuo Markus. Poikkeavat eivät murtautuneet sisään. Joo. Idiotit. Eikö hetken ne nähdään tainnutettiin. Eikö... Mut sitten me sniikkailtiin tuolla. Käännä. Joo. Niitä pystyy manipuloimaan niinku niitä... Noita androideja niin helpoksi. Se vaan skannaa niitä, sitten on silleen, me tarvitaan apua. Niin... Se on niin helppo. Nää on näin. Hienot kolmoset. Kelle mä puhun? Puhuks mä yhdelle teistä vai kaikille teistä? Siistit kampakset kyllä.
tarkoitus sitten. State your model. Model GB300. Serial number 336-445-581. Okay. Moiste. Has anybody accessed your memory recently? Not to my knowledge. Okay, mä veikkaan, että se on toi vasen tyyppi. Were you present when the deviants broke in? I do not remember. Joo, se on se. Have you been in contact with any other androids recently? Only station androids in the normal course of my function. Run a diagnostic. All systems fully operational. One of you saw the attack on the surveillance cameras and said nothing. Se on tuo vasen. Se on se vasen. Se on se. I'm going to find out which it is. Se on se vasen. Uhkailla. Nyt uhkailla vähän. You're going to be switched off. Oh. We're going to search your memory and tear you apart piece by piece. Connor, a savage. Do you hear me? Destroy! Okei. Okay. Ehkä se ei oo toi vasen. Syyllisyys. If only one is deviant. Turn yourself in or two innocent androids will be shut down because of you. Mhm. Mä vieläkin veikkaan, että se on se vase. Oh. Kun nää muut ei niinku liikuta niitten katseita, sit tää tyyppi kattelee vähän koko ajan. Puhutaan tällaista tästä sopimuksesta. If you give yourself up, maybe I can convince the humans not to destroy you. Jep. En mä halua kirjoittaa ketään, mutta... luotaan muisti. Viimeksi meni niin hyvin. Joo, se oli se! Mä arvasin! Oh shit! Etty! Chakeli! Oh, what the fuck! Oh! Mä en oo kuollut vielä. Ota se. Hank! Perkele. Ei, mitä mä teen? Ota se. Saakeli. Ota se, peitsi. Aha. Fuck man. Voitteko te kaksi tyyppiä auttaa? Mene. Uudestaan. Sä pystyt siihen, Connor. En nyt uudestaan kuolla. Mene. Saakeli se tyyppi tees mistä napata kiinni. Sä saat se, Connor. Huh. Jesus Christ, mä arvasin, että se on se. Ehkä ees kannattanut... Okei, okay. Mun pitää muistaa, että älä luotaan muista, kun kaikki hyökkää mun kimppu aina silloin, kun mä luotaan niitten muisti. Oh, oh no. Oh. Ei kai me kuoltu taas. Yleinen mielipide väliin pitää mitä. Oh, mistä epävakaus. Joo, me ripattiin. Toivottavasti me ei ripattu lopullisesti. Oh no. Musta tuntuu, että me kyllä tullaan takaisin. Ehkä. Jesus Christ. Okei, okay, älkää, pistäkää muistia, että älkää luotako niinku muistia. Koska... Totta...
se ei mennyt kovin hyvin. Kaikki oikein aina kimppuu, mutta mä haluan pelastaa Hänkin. Hank nyt, musta tuntuu, että kun me pelastettiin Hänkki, niin sit sä haluat mut tullaan takaisin vielä. Koska se alkaa tykkää meistä. Se ei halua, että me kuollaan tai silleen. Mut joo. Että toi vähän jännää. Kiva. Okei, ehkä menen nyt, jatketaan ja katsotaan mitä käy. Ja me näköjään ollaan... Ollaanko me täällä Karalla nyt? Vai... Onko tää Kara vai Markus? Koska Markus olisi voinut lähteä karkuun, mut... Mä veikkaan, että on Kara. Joo, tää on Kara. Kop kop! Tänne pim pom, koska... Se soitettiin sitten. Alice, luotettu. No hyvä. Luther, neutral. Come on, Luther. Sä tykkää meistä. Pitääkö potkia päähän? Etsi apua, tutki takapiha. Ja tässä on auto. Mä kuulen jotain. Kuka? Okei, terve. En halua säikäyttää. Hello. Moro. Miten me? Älä please heitä meitä kirveellä. What do you want with her? I need to talk to her. She doesn't want to talk. Go away. Come on. Olen näin kaiken pitkän matkan jälkeen. I really need to see her. I'm Rose. Moro Rose, miten menee? What can I do for you? I was told you could help us. Help you? Yep. Hale. No hyvä. It's better if we talk inside. No hyvä, että päästään sen tän sisälle. Keitäpä kahvit vaikka. Tai ei varmaan ole androidit juo kahve. Hyvä, että teet tänne meitä kirveellä, mut sä et näytä kovin tyytyväiseltä, että me tultiin käymään. Noni. Mennään sitten sisään. Mä sanoin, että luota. Ne vaikuttaa ihan kivalta. Että... Toivotaan. Luther, nyt et joudu minkään piuhoihin kiinni, että ne pyyhkii sun muistia ja hyökkää meidän kemppuun. She's running a fever. Yeah. Spent the last few nights outside. She's exhausted. Yep, voidaanko me vähän chillata täällä? There's a spare room upstairs. You can put her to bed and I'll bring her something to eat. Oh, nice. Will you show them upstairs? No. Come on, älä on niin masentunut. Taas me nyt tuli vieraita. Joo. Mennään sitten. Luther, tee jotain hyödyllistä. Me hakkaa halkoja vaikka. No, mennään ylös. Kivat maalaukset. Tosi taiteellista. No niin. Mennään sisään. Mä yritän mennä sinne. Se vaan se. Joo, siinä. Voisin mä sulkea tää ove. No, Luther vaan seuraa meitä. Terve, miksi mä menen tänne puolelle? Tää on kyllä kiva huone. Noniin. Otetaan nuo kengät pois. Ja vitsi, se on niinku pakkasella kun on ollut, niin kengät kun ottaa pois, se on niin kiva. Eli. No, toivottavasti tää älys nyt paranee, jos sillä on kuumetta. Mä en tiedä paljon kelloa, mutta nyt menet nukkuu. Et, kello se oli 5. No ei, me voidaan olla ihan hetken täällä. Selitä. Nice, Canada. Why do humans hate us? We didn't do anything wrong. Väärinkäsitys. Misunderstanding. Maybe they just need time to understand what we really are. Why don't we just talk to each other? They'd see we're not bad. Optimistinen. Maybe one day we will.
No niin. I don't know what you like, but I made you Rose's world famous spaghetti. Somebody touched my spaghetti. Se on kyllä niinku kuuskattavis meemi. No niin, kiitti Rose. Ehdota syömistä. Kannattaa syö. You haven't had anything since we left. Promise me you'll try? No niin, hyvä. Downstairs if you need anything. No niin, sulle verhot. Jai. No okay, vai sä? Puhu Rosille, okei. Puhu taas Rosille. En tiedä yhtään paljon kelloa, mutta jos menee... Ehkä se lepää, en mä tiedä. Mennä vaan. Huoneesta sisään. Minne se edes meni? Musta tuntuu, että se on alalla, mutta pääsin mä mennäkään näistä huoneista, en varmaan. Nope. En halua tunkeilla tai mitään, mutta se olisi ihan kiva tsekkaa. Got the club going down on a Wednesday. Ei kun mitä? Joo, sit meikä vaan lähtee ovesta. Meikä lähtee lenkille. Ei, onks joulu? Nice. Morjus on venät mua. Joo. I didn't get your name. Sä et hankkinut mulla varmaan joululahjaakaan. Ei kun, joo, mä oon Kara. This is my son Adam. Adam näet, on vähän angstilapsi. You know that already. Jep. Come and have a seat, Kara. Istuudutaan tähän sitten. So are you gonna tell me what a deviant's doing in the snow with a little girl? Vilpitön. Her father was beating her. Yep. I saw what was happening. Something snapped inside of me. All of a sudden I felt like her life was more important than mine. I had to protect her. So we ran away. I understand. Yep. Kiitti, Rose. I don't know how to thank you. Alice wouldn't have survived another night outdoors. Yep. I just try to lend a helping hand when I can. Nice. Rose. You and your son live here alone. My husband passed away 2 years ago. Oh. Adam and I, we've just been trying to scrape by. We grow vegetables to sell at the market. Nice. We'll never be rich, but there's always food on the table. No hyvä. Vähän vaikeeta, en mä tiedä kuin vaikeeta tähän aikaan vuodesta, mutta nice. Miksi Why auttaa? Most humans hate androids. Jep. Kaikki aina kusveita meitä vasta. Their lives were worthless. Some survived, but only because they found others who helped them along the way. Jep. Raja. I've heard you help androids cross the border. Ei näytä lupaavalta. The only way is over the river, and it's mostly frozen in winter. It's very risky. Tulee meillä Walking Dead. Android speech on TV? Everybody's on edge. It's probably safer for you to stay here until things settle down. Mä oon samaa mieltä. We can't keep hiding like this. Alice needs to feel safe and have a normal life. Jep, mut kai me voidaan nyt ihan vähän aikaa. Mä en mä sitä tarkoittanut. Jep, mut voidaanko mä nyt Kara vähän aikaa? Kara, kuulet sä mun mikrofoni? Odotetaan vähän aikaa. Ja varmistetaan, että se joki kestää, koska mä en jaksa. No miten, kuka sä oot? Mikä ongelma on? Mut niinku mä en jaksa. Mä en halua mennä jonkun jäisen joen yli ja sit joku hukkuu sinne ja niinku ei. Se niinku huutaa jo vaaraa. But, ketä täällä? What's going on? It's Mary. She just shut down. Okei, täällä on muitakin androideja. Pääsimme tänne lähemmäs. We escaped together. We used to talk about what we would do once we got across the border. Oh. I loved her. I loved her more than anything. What will I do without her? Tässä lukee seinällä RA9
will save us. Eikä niinku pelastaa meidät. Show us the way. Okei, okay, ära se joku... Niin se on joku androidi jumala uskonto juttu siis. What are you doing? You should be resting. Jep. I wasn't sleepy. Anna! Äles, no. Vie äles ulos. Okay. Joo. Ani. Se vaan sit sammu. She didn't want to stay in her room any longer. You all right, Carol? Yeah, yes. Yes. Mä vaan häiritsen se jäinen joki. Jäinen joki ja vähän säätkyt toi yhden... Käy Rosen luona. Okei. Okay. Vähän sää Lutherista. Minne se Rose muuten meni? Miks se ulos? Ei. Näytään missä se, minne se Rose meni. Älä siä... Oot. Not after what those deviants did today. It's too dangerous. What? Mitäkään? What happened if the police find them here? We'll go to prison, Mom. Do you understand me? Prison! Adam! We've already talked about this. I won't back down this time. You're gonna ruin our lives, and for what? For a bunch of machines? They are not machines! They are alive! I'm alive! You're alive! They're nothing! Mä sanoin, että kaikki on elossa. Koska ne androidit on aika ihmisenlaisia. Niin. Älä oo android-rasisti, poika. Oh, jeez. Älä puhu edellis vastaan, kiitos. Se ei oo hyvä asia. Jesus. Muistakaa teki. No muistakaa. Don't mind him. Joo. Sometimes he just boils over. Yeah. Since his dad passed away. Vois mä antaa Rosille hali? No kyllä se on. Ehkä sillä vähän menee vaan huonosti se angstittaa vähän. No! Ois mä niinku ainoa, joka ei halua tätä tehdä. Okei. Onks joulukohta? Voisimme päästä jouluksi Kennedyä. No niin. Mitäs sitten? No niin. Nyt nukkumaan. Tämä heitäs tonne hanke. Ei ku. Tämä nytte. Odota Rosea. Mä käyn... Joo. Sori jos häiritse. Okei. Okay. Onks tää mitä? Osaanko mä soittaa pianoa? Tää on kyllä hieno kuusi. Jopa. Mikä tää on? En tiedä. Patseita ja... Jo, what the? Mitä? Oota, mä yritin. Mitä mä glitch? Mä olin tossa... Mä seisoin tossa päällä. Joo. No, se oli hasua. Voisi mä laittaa TV päällä. No, näin pitäisi uutisissa. Okei, okay. Eläpä turhaa. Mä oon puhut tää Adamin kaa. Kiva tabletti. Se on kyllä läpinäkyvä. Come on, elä on niin angsti. Tyynnittele. Jep. Mä en halua ärsyttää ketään, mä vaan silleen toivon, että kaikki hänellä on nyt hyvin. Silleen, oliks toisen puhuminen sen kanssa? Okei, meidän ovella on joku. Älä oo poliisi. Älä... No niin, se oli poliisi! Oh shit. Oota, voiks mä sanoa noille yhdelle, että menkää piiloon?
Hurry, I knew this was going to happen. Yep. I knew it. Pyykkihuone. In the laundry room. Come on, Alice. Fuck. Mä en tiedä, oliko se hyvä vaihtoehto, että on mun pitää mennä ovelle. Mutta, oh fuck. Taisi olla huono päätös, yläkerta olisi ehkä ollut parempi. Good evening, ma'am. Sorry to disturb you. We've had reports of androids in the area. With all this deviant business going on, you can't be too careful. Joo. Do you ask you a few questions? Joo, siitä vaan, kun näet tuossa sisään ja avaa mun ovia. May I come in? Of course. Nettu. Potkii sit pihalle. Adam, nyt et tee mitään typerää. Okei. Okay. Niin mitäs oli kysymyksiä, niinku, et mikä mun lempiväri? Mä en halua mukata tätä. Pidota todisteet. Mitkä todisteet? Onks mä todisteita? Eikä te. No, just us. Do you have any androids here? Oh, fuck. Ei oo! There are no androids here. Miten tähän kahvia? En tiiä. Onpa outo pannu. Näyttää ihan postilaatikolta. Jaji! Homme. Ja... Okei. Okay. Mä saan kaartaa kahvi. Haluut sä tän kahvin mustan? No, nyt sait. What's with the blue blood? I thought you didn't have any androids. Mikä blue blood? Edellinen omistaja. It belonged to the previous tenant. Kara, jos sä sanot jotain, niin sano selkeämmin, että et änkytä nytte. Ota se kahvi, saakeli. Tukevu siihen. Ei mä haluun siellä viedä mun. Ai joo, nää vois laittaa tonne piiloon. Thanks. Nonne. Meikä käy tsekkaa nopea vaatteita täällä. Mä en voi piilottaa nää todisteita. Aiko niistä tsekkas. Moro. Miten menee? Mä tuijotan sun sieluun. Voinko mä istua alas tai jotain, tää on niin akvarioli, kun mä pyörin täällä. Onks täällä enempää todisteita, mitä piilottaa? Joo, täällä on tätä spageet, jos sä haluut. Mut täällä koske siihen silleen käsi, koska sitten mä oon se sämpäri, tässä mä spageet. You go to your home now. You eat the spaghetti, you go to home. Joo joo joo, sä tsekkailet vähän ympärillis. What's your name, son? Adam, nyt sä änkytät. My name is Adam. Älä änkytä. Is everything all right, Adam? Niin, jos te änkytätte, niin se huomaa. The androids, they... Ääs järkyttynyt. He's just shaken up about this deviant business. Yep. Do you know anything about deviants? Oh, fuck. Have you seen any? Mä oon sokea. I'm legally blind. Mä oon laillisesti sokea. No. I haven't seen anything. Jep. Sä oot ollut sokea koko... Jos sä Adam jotain puhut, niin mä varmistan, että sä oot sokea. Thanks for the coffee. Have a nice evening. Nyt Alice, jos sä tuut sieltä yhdestä ovesta sieltä, niin nyt tulee turpaa. Is somebody else in the house? Se on... Kissa. Koira. Koira. The dog, he sleeps in the laundry room. Sorry for the inconvenience. Nonne. Good evening, ma'am. Good evening, Adam. Moro. Tuu sitten joulunakin kylään. Eiku, häh? Niin eluuttori vaan tulee niinku heti. He's gone. It's okay, Alice. Huh? Mä oikeesti... It's Rose. Rose varmaan soitti poliisitten. No. No nyt on niin masentuneen näkönen. Ois silleen iloinen. Niinku mä joo mä ihan paniikissa täällä. No niin, Jesus Christ oli vähän stressaava. Mä sain trofin, minkä nimi päälle ei oo mitään. Piste.
Ja ei siellä ollut mitään. Poliisi saa sitä kahvia ja kysellään kysymyksiä. Ja yhdet vaan äänkyttää, että se ei mieti mitään. Että juu. Poliisi lähti. Se on kyllä kiva niinku. Niin kuin mä arvasin, että jotain käy, kun se on just lähtemässä ovelle. Mä olin siellä, että Jesus Christ, mä kuulin sen äänet. Ja Alice vaan pomppaisi, että se, joo, morjosta silleen. Boy. Okei, joo, mutta lähdetään tämän jakson tänne. Toivottavasti piditte. Muistakaa, että tykkäys, jos piditte. Jättäkää tilauskuvat. Tilatkaa kanava, jos haluatte nähdä lisää. Ja mä oon Kossu 007. Moro. Loppureen jäämistä.